Onko se niinku tuplana vai stemmalla toi parempi? Kuunnellaan uudestaan vielä. Kyllä mä sen tuplana pitäisin varmaan kuitenkin. Pidetään tuplan, on se parempi. Joo, on. Niin, tuplataan kitarat, eikö se? Joo, ei sitä mun mielestä tarvii enää miettiä sen. Joo. Tehtiinköhän me sittenkin hätiköity päätös? Pitäisikö sen kuitenkin olla stemmalla? No moro. Joo, ei kun sellaista vaan tossa ihan ohimennen tuli mieleen, että pitäisi me kuitenkin miettiä sitä ratkaisua vielä. Niin, kuitenkin hyvin suunniteltu on puoliksi tehty. Niin, olisi se kiva tietenkin joskus jotain valmiiksi saadaan se niinkin. Mut niin, mä ajattelin, että ei kuitenkaan tän jutunkaan hätiköidä kuitenkin. Sen verran iso päätös. Niin just. Jätetään hautumaan. Loistavaa, jes tehdään näin. Joo, palataan, moro. Korkealta ja